susivuorelle ennen kuin hopataan, vai? Sharkki! Joku on kuollut Black Daylle! Shark! Oi. Magic Swordpop! Runearvit. Nyt Mulla ei runearro. 75 runearroa. Sharkit. Fox ribs. Pankit tänään. Siellä on PK ja karkuun kuoltiin! Missä? Hitti barraket muhu. Eiku meni! Mendi. Äkkiä auttamaan! Rip. Nareesiin. Kuoli. Rip. Kuolikko se? Mä katson striimistä. Rip. Kuolikko? Kunnon PK-klaani. Kuolit sä? Mä droppasin mun vittu kamat kyllä. Se on tää baitti noin vittu kamat tossa maa. Rip. Siellä on Rune Crossbowikin maassa, oi. Siellä on Black Day Depodi. Käykää hakee vittu.